Terve. Nyt ollaan tämmöisellä uudistuskohteella. Tää elokuussa hakattiin, niin siemenpuun asento on tää alue. Sitten seuraavassa, niin mä otan nyt tänne kaivinkoneen. Tossa nyt menee yksi soja ja sitten ruvetaan tekemään tämmösiä pistoja tähän koko ojaan. Ja sitten saadaan samalla näitä ojamaita tästä pois. Tuosta ojamaista saadaan sitten niitä istutuslaikkuja. Tämähän nyt kylvetään, että niin tänne ei nyt niitä taimia lähdetä sitten istuttaan ollenkaan. Tää on nyt sen verran karukkoon pohjaa, että niin luulisi, että tässä luontainen kylvö onnistuisi ja saataisiin tähän hyvä männikön alku. Tässä vierellä on nyt, se on ollut, olisikohan tämä nyt ollut 5 tai 6 vuotta samanlaista hyvin kivikkoistakin aluetta tää on. Mutta niin on tänne kyllä männyntainta tullut, että niin tää on istutettu, mutta niin on tänne näköjään luontokin kyllä kylvän erittäin hyvin niin puuta. Ja sillä mä ajattelin, että niin mä jätän nyt sen istuttamisen sitten kokonaan pois. Sitten tuosta aiemmilta haukoilta, mitä on kokemuksia, niin nyt nämä kohdat, missä on ollut mettäkone on ajanut, niin näihin on tullut sitten ihan hirveästi luontaista männyn alkua. Tälläkin kohteella niin toi ojapenkka, niin on se kyllä aika korkea. Niin kuin tossa on nyt oja, niin niitähänkin kaivetaan sitten kyllä ojaa tonne suuntaan, että keskeltä niin vesi pääsee pois. Paikallinen kaivinkone urakoitsija, niin se on ihan niinku tommosella ojakauhalla niin tehnyt tämmösiä ojia ja sitten on nyt sitten se on tämmösiä istutusmättäitä tehnyt, että näihin on ollut kyllä tosi hyvä istuttaa ja täytyy kiitos sille kaivinkone urakoitsijalle sanoa hyvästä työstä. Kaivinkone tänne tulee, niin se saa ottaa tosta ojapenkaan pois ja täyttää nämä kaikki montut, niin päästään näistäkin sitten eroon. Kaikkia puita nyt ei ole otettu eikä raimurilla vedetty nuritteli. Tänne on nyt jätetty näitä tämmösiä piensäästöpuuryhmiä. Ja niitä nyt on vähän siellä täällä. Sitten esimerkiksi kun katsotaan näitä kuusia, niin näähän voi olla 100 vuotta vanhoja. Mä oon joskus tältä samalta alueelta tämmösen kaatanut ja kattonut sen vuosirenkaat, niin ne on ihan toinen toisissaan kiinni, että jos tämmösiä on tämmöisellä karukoilla maalla, niin ei näistä kyllä kannata yrittääkään ainakaan tukkia kasvattaa, että joistakin saattaa nyt ehkä tulla kuitupuu, mutta niin ei niistä tukkia kyllä tuu ikinä näillä mailla. Sitten jätetty näitä tiheiköitä ja sitten ei aina kaikkia euroja tarvitse ottaa. Se olisi varmaan toi saha, joka nämä puut osti, niin se olisi nämä kaksikin varmasti halunnut, kun rinna halkasia on 40 senttiä, niin olisi varmaan nääkin 2 mäntyä tästä halunnut itsellensä, mutta jätetään ne nyt kasvaa. Olen tän ennakkoraivaamassa raivuusahalla. En kerännyt yhtään energiapuuta täältä. Olisihan näistäkin nyt
jonkun verran saanut ja ne olisi nyt tuolla mönkijällä ollut ihan helppo ottaa, mutta tää on niin huono tää maanpohja, että niin tänne on kyllä ihan pakko jättää nyt sitten vähän lannotetta tulevillekin puusukupolville, että aina ei tarvitse ihan kaikkea tuota kerätä pois. Tällä samalla kohteella niin siinä on nyt sitten tämmönen vähän rehevämpi kohde ja täältä otettiin nyt sitten ne männyt ja koivu pois ja jätettiin nyt sitten tänne toi kuusi ja tää nyt ihan näyttää kohtuu hyvälle ja kuusissakin näyttää nyt olevan ihan hyvin pituuskasvua. En ole aikaisemmin tämmöistä kokeilua tehnyt, mutta niin toivotaan, että tämä onnistuu. Tässä on nyt sitten se sama kuusikko niin täältä keskeltä kuvattuna. On siinä pieniä aukkoja tuolla, mutta katsotaan sitten, jos sinne lähtee uutta kuusta tulee. Ja on sitä samaa kohtaa ja nyt kun katsellaan elokuussa on näköjään ollut sen verran kuivaa, että niin ei tänne kyllä hirveästi raiteita tullut. Ainakin näyttää hyvälle kuusikoalulle. Samaa aluetta. Tässä nyt joku 6-7 vuotta sitten niin uudistettiin. Tästä ei kyllä lähtenyt oikeastaan muuta kuin muutama hassu kuitupuu. Ja tähän tehtiin myös kaivuri mätästys tehtiin ja sitten kaivettiin lisää ojia. Ja nyt kun tätä kattelee, niin on tänne aika hyvä taimikko kyllä tullut, että kyllä sitä vaan kannatti se ottaa se huono puu pois ja uudistaa ja vesitalous kuntoon, niin tännehän saatu ihan elinkelpoinen taimikko. Jos varmaan ensi kesänä ruvetaan ottaa tänne raivuusahaa jo, ja rupeaa jo koivukki ole jo aika isoja. Tässä on semmonen kohde, että niin tähän ei tehty aikanaan maanmuokkausta ollenkaan, eli istutettiin suoraan tuohon mettän pohjaan. On ihan hyvin lähtenyt, kyllä tääkin kasvaa. On tänne nyt koivuakin tullut. Mutta en mä näitä tämmöisiä kohteita, mä en kyllä näitä kovin montaa tee, että tässä on kyllä se epäonnistumisen mahdollisuuskin on suuri. Sitten tuolla kun näkyy, niin noita lehtikuusia, niin sekin on kans semmoselle muokkaamattomalle maalle tehty. Ja mä olin aika aikaisin keväällä niitä istuttamassa, niin se oli maakin vielä osittain jäässä, niin ei meinannut putki mennä maahan ollenkaan. Ja silloin vähän kyllä kylmäsettä, niin mikähänlainen taimikko tästä tulee, mutta on siellä näköjään lehtikuuset lähtenyt kasvaa, että se onnistui, mutta se ei kyllä välttämättä aina onnistu tommoseen muokkaamattomaan. Ja sitten oli sitä semmoista oksakasaa, sitä oli tosi paljon, että se oli vähän sitä hankalaa istuttamista. Näkee tätä muokkaamatonta metsän pohjaa ja aina jättänyt näitä tämmöisiä isoja mäntyjullikoita tänne kasvaa, että jos joskus joku hirsirakentaja soittaisi, että hei, sullahan on helkkari hyviä isoja mäntyjä, että paljonko sä niistä haluat. Mutta on tänne ihan hyvä männyntaimikko tänne on tullut. Tossa nyt vähän sitten näkee, että tässä kohtaa nyt on ollut ajoura. Näistä on osa istutustaimia ja
että kyllä siihen tuohon moto jälkeen, niin kyllä siihen vaata taimia lähtee kasvaa.